Kiitoksia puheenjohtaja, kiitos kutsusta tulla tänne Aaltoon ja hyvää naistenpäivää naisille ja miehille. Muutama rohkelikko joukkoon tullut. Ja tämä on hienoa, että alumnitapaamisia järjestetään. Se on meillä meikäläisessä kulttuurissa kuitenkin aika lailla nuorta. Ja ajattelen, että sekin on vahvistunut sen meidän mainion yliopistouudistuksen myötä, joka toi mukanaan Aalto-yliopiston. Mä itse en ole Aallon alumneja, mutta mä koen niin kuin suurta semmoista vielä läheisempää suhdetta ehkä kuin alumnit, koska olin silloin hyvin vahvasti mukana tekemässä yliopistouudistusta ja Aalto-yliopistoa. Ja sitten ennen kaikkea, kun esikoinen on Aallon alumni, niin sehän on melkein kuin äiti itse olisi täällä tutkinnon suorittanut. Mä puhun aika yleisellä tasolla varmaan tästä oppimisesta ja siitä, että mitä nykyään ajatellaan, että pitäisi oppia ja mistä tässä kaikessa työelämän murroksessa on kyse sitten korkeakoulutuksen, tutkimuksen, oppimisen kannalta. Ja tietysti semmoinen vanha lähestymistapa, tavattoman paljon PowerPointteja, mutta mennään niitä läpi. Ja tämä saattaa olla semmoinen litistävän tuntuinen alku siitä, että ensiksi on iso setti niitä kalvoja, joissa todetaan, että missä meillä on kehittämisen paikkaa, mutta naisten päivänä ja erityisesti naisten kesken totuttu puhumaan suoraan, niin katsotaan myös sitä, että missä me ollaan hyviä ja missä meidän pitää sitten. Mikrofoni ei toimi jostain syystä. No niin, se ei ollut päällä, niin siksi oli, ei toiminut. Se meni pois. Joo. Eli jos me katsotaan Suomea ja meidän tuloksia kansainvälisessä verrannossa, vertailussa, niin mehän ollaan lähestulkoon kaikissa vertailuissa kärjessä. Aika hyvin menestyvät kaikki Pohjoismaat, katsotaan sitten kilpailukykyä, tasa-arvoa tai sitten näitä oppimisen tuloksia. Mutta meillä on myös syytä huoleen, on syytä olla tietoisia siitä, että maailmalla osaamisen taso, koulutustaso nousee todella kovaa vauhtia ja maailma menee kovaa eteenpäin. Ja meillä on suunta ollut vähän väärä jo pidemmän aikaa. Me ollaan edelleen maailman huipulla ja jos me katsotaan vaikkapa PISA-tuloksia, niin se on nimenomaan suomalaiset tytöt, jotka on maailman parhaita. Ja tämä on yksi semmoinen iso huolenaihe meille, että miksi meillä on niin isot erot tyttöjen ja poikien välillä. No, kuitenkin lähdetään liikkeelle siitä, että mitkä on näitä suomalaisen yhteiskunnan vahvuuksia. Ja ne on meidän yhteiskunnan vahvuuksia, ne on meidän elinkeinoelämän vahvuuksia ja kilpailukyvyn ihan se, niin kuin sanotaan, pyramidin alaosa muodostuu näistä tekijöistä. Eli inhimillisissä voimavaroissa me ollaan siellä maailman kärjessä. Tämä ei pysy ilmeisesti päällä. Sieltä pohjasta. Se kuulukaa se muuta. Niin. Mä en tee sille mitään. Mä lupaan, että on koskenut näihin. Eli kaikissa näissä kansainvälisissä arvioinneissa, mitä käytetään, niin me ollaan siellä parhaiten menestyvien joukossa. Ja tietysti sitten hallinnon julkisen puolen edustajana kiinnitetään huomiota myös tähän, että meillä on tehokkain julkinen hallinto. Ja erityisesti se on sitä täällä innovaatiotoiminnan puolella. Ja sitten aikuiskoulutuksessa myös menestytään varsin hyvin, osallistuminen on hyvin aktiivista ja siinäkin me tiedetään, että aikuiskoulutukseen osallistuu ne, joilla on kaikista paras se lähtökohta, eli joilla on hyvä alkukoulutus, hyvä työmarkkina-asema ja jotka ovat naisia. Mä en tiedä. No se menee nyt aina pois. Niin mun ääni kuuluu kyllä ja se kuuluu varmaan videolle ja striimaukseenkin ihan vanhalla kokemuksella huudan sen verran. Ja sitten OECD näissä PISA-selvityksissä menestytään ihan hyvin. Ja sitten myös meidän korkeakoulujärjestelmä. Siis järjestelmätasolla me ollaan erittäin kilpailukykyisiä. Ja joskus on kuvattu sitä Suomen ihmettä, että meillä se tasalaatuisuus on nimenomaan se, mitä me kyetään tuottamaan. Ja toisaalta sitten meiltä puuttuu ehkä niitä houkuttelevia huippuja jonkun verran. Ja yliopistopuolelta kun katsotaan, niin meillä ei varmaan ole yhtään niin hyvää yliopistoa kuin on USA:ssa tai Britanniassa, mutta meillä ei toisaalta ole yhtään niin huonoa yliopistoa tai ammattikorkeakoulua kuin löytyy noista molemmista maista.
Eli näin voidaan myös asioita lähestyä. No sitten tämä PISA-asia on sillä tavalla tietysti hyvin kiinnostava, että tämän kehityskulun vahvistaa meidän kansalliset arvioinnit. Ja nyt me voidaan katsoa sitä vähän niin kuin riippuen siitä, että mihin me halutaan kiinnittää huomiota. Kun me luennoidaan kansainväliselle yleisölle, me kerrotaan aina siitä, että me ollaan maailman huipulla ja näin hyvin menee. Mutta sitten kotimaassa on todella syytä katsoa tätäkin, että se laskusuunta on ollut aika raju. Ja nyt kun ollaan aallossa, jossa kuitenkin matematiikka, luonnontieteet, niiden osaaminen sieltä koulusta, mitä peruskoulu, lukio, toinen aste pystyy tuottamaan, on äärimmäisen keskeistä, niin tietysti on kiinnostavaa huomata se, että me ollaan tultu noin kouluvuoden verran oppimistuloksissa alas meidän 15-vuotiaat kansainvälisessä vertailussa. Ja se ranking-sijoitus meillä edelleen on kansainvälisesti hyvä tietysti, mutta sitten ne pisteet siellä taustalla kertoo, että osaamispohjassa alkaa olla lohkeamia. Ja tämä on tietysti huolestuttavaa siinä mielessä, että jos ne peruskoulusta osaa tämän verran vähemmän kuin aikaisemmin, niin sitä paikkaa toinen aste. Ja sitten taas korkeakoulut joutuu ikään kuin tuppuroimaan sen asian kanssa, että se osaamisen pohja ei olekaan niin vahva, kun tullaan korkeakouluun. Ja erityisesti tietysti tämä matikan osaaminen on huolestuttavassa tilassa. Ja siitähän tuli juuri kansallisen arviointivirastonkin arviointi, että mitä sille tapahtuu lukiossa. Ja perustuloksen, jos tiivistää, niin ei juuri mitään hyvää niillä, jotka eivät kirjoita matematiikkaa ylioppilastutkinnossa. Se on minusta kiinnostava kysymys sekin. No sitten tämä koulutustaso. Monet sanoivat, että sillä ei ole mitään merkitystä, että minkä tasoisia tutkintoja meidän väestö on suorittanut. Mutta kyllä se jotakin kertoo tietysti siitä, että mikä on se niin kuin suhtautuminen koulutukseen ja oppimiseen, miten me ajatellaan, että se on semmoinen yhteiskuntaa laajasti muokkaava tekijä, kuinka paljon koulutusta väki on saanut. Aikanaan 90-luvulla, silloin kun me perustettiin ammattikorkeakoulujärjestelmää, niin siinähän iso ajatus oli myös sitten korottaa väestön koulutustasoa. Meillä oli sinänsä hyvin toimiva opistojärjestelmä, tuotti hyvää niin kuin ammatillista osaamista, mutta kansainvälisesti nähtiin jo silloin, että työelämän vaatimukset muuttuu sellaisiksi, että pitää nostaa sitä korkeakoulutasolle. Ja silloin oltiin siinä maailman kärjessä nuorten ikäpolvien koulutustasossa. Mutta nyt sitten tämä tilanne, mikä meillä on niin monessa asiassa, että me ollaan erittäin hyviä, mutta ne muut on vielä parempia. Ja ne muut aika paljon tässä viittaa nyt kasvavaan Aasiaan. Niin se, missä on talouskasvu, niin siellä on hirveän paljon muutakin kasvua. Kiina erityisesti tulee tosi kovasti perässä, menee ohi monessa suhteessa, pystyy panostamaan korkeakoulutukseen, tutkimukseen ihan niin paljon kuin haluaa. Ja houkuttelee lahjakkuuksia, motivoituneita opiskelijoita maailmalta ja ennen kaikkea kerää ne ulkomaille lähettämänsä ihmiset takaisin Kiinaan. No tässä jos katsotaan tätä, korkeasti koulutetut 25-34-vuotiaat Suomessa, niin tuolla 91 oltiin siellä kärjessä, oltiin aivan kärjessä. Ja nyt 2015, kun katsotaan siis tämän OECD-vertailu, niin me ollaan tuolla keskivälillä. Me ollaan siis OECD-maiden keskitasoa sen väärällä puolella menossa. Ja tämähän on se, sillä tavalla vähän hämmentävä kuva, että eihän me ole totuttu ollenkaan olemaan niin kuin tässä laidassa näitä kansainvälisiä vertailuja. Eli siellä monet verrokkimaat, jotka kilpailee tässä globaalissa avoimessa taloudessa meidän kanssa, niin ovat nähneet tilanteen sillä tavalla, että pitää panostaa koulutuksen tasoon. Eli tämä ei ole hyvä tilanne, näin ajattelemme. No sitten tässä tämä kaikkien huvien äiti. Ennuste korkea-asteen tutkinnon suorittaneiden työikäisten osuuden kehittymisestä ja tämä SEDEFOPon ammatillisen koulutuksen eurooppalainen järjestelmä, semmoinen yhteistyöjärjestö, niin tuo vaalean sininen viiva ollaan me. Eli nähdään siellä, että noin huiskimalla menee todella monet muut maat meidän ohi.
Ja silloin se iso kysymys on, että onko tämä meidän koulutuksen taso ja sen hiipuminen tai sen pysähtyminen, kasvun pysähtyminen, niin alkaako se olla este meidän kasvulle, talouskasvulle. Aika monet yrityspuolen edustajat sanoo, että se on sitä nyt jo tietyillä aloilla, joista monet on muun muassa sitten täällä Aallossa edustettuna. No sitten tämä työllisyys. Tietysti me ajatellaan, ja nuoret ja nuorten vanhemmat ajattelee, että kun lapset ja nuoret käyvät koulua, niin sillä on aika monelle muutakin merkitystä kuin se vahva yleissivistys ja ymmärryksen laajentaminen. Eli tarkoitus on tietysti, että saadaan elanto sillä, mitä on opittu, ja luodaan jotain uutta sen varassa, mitä on opittu. Eli työllisyyskysymykset on tavattoman tärkeitä. No nyt jos katsotaan sitä, että miten tämä työllisyys on kehittynyt, niin Suomessa on hyvin vahvasti nähdään se, että meillä niillä matalan tuottavuuden aloilla tai työpaikkoja on kadonnut hyvin paljon. Ja tämä ehkä erityisesti on meillä sitten kohdistunut poikiin ja miehiin, eli niitä niin sanottuja miestyöpaikkoja on tässä finanssikriisin aikana kadonnut hyvin paljon. Eli matalan tuottavuuden työpaikkoja meillä ei juuri ole, että se missä työllisyys on lisääntynyt, niin ne on oikeastaan kaikki semmoista, joka edellyttää korkeaa osaamista. Ja tämä on iso yhteiskunnallinen muutos. Nähdään, että sitä tapahtuu kaikkialla muuallakin. Ja todella toi niin kuin vaalean sininen, missä on korkeaa osaamista edellyttää työpaikat, niin niiden määrä ja osuus on kasvamassa. Ja sitten se keskeinen huoli, mihin olen jo viitannut, ja tietysti Aallossa, jossa nyt sitten monilla aloilla kuitenkin poikia on vielä enemmistö opiskelijoissa. No niin, sitten koitetaan, auttaako tämä asia. Eli mitä tapahtuu meidän nuorille? Eli se, että meillä on pienet ikäluokat, on huolenaihe jo sinänsä, koska nyt meillä tulee väkeä vähemmän työmarkkinoille, kun se on poistunut. Eli me sitä tuottavuutta ei saada kasvatettua työvoiman tarjonnan lisäämisellä, vaan kaikki riippuu siitä, miten fiksusti me osataan tehdä. No nyt yksi sellainen keskeinen tavoite on tietysti sellaisten nuorten määrän vähentäminen, jotka ei ole koulutuksesta, jotka ei ole työmarkkinoilla, mutta meillä tämä määrä on kasvanut. Kansainvälisesti, kun katsotaan niitä tilastolukuja, niin siinä on hiukan vaihtelua, että OECD-luvut näyttää vielä isompaa osaa meille näitä niin sanottuja NEET-nuoria, siis Not in Education or Employment or Training, siinä järjestyksessä varmaan sanat, niin määrä on lisääntynyt ja se on näkyy myös meidän kansallisista tilastoista. Tilastokeskus on se vahvistanut. Eli aika nopeastikin on sitten niiden nuorten määrä kasvanut, jotka ei pysty oikein kiinnittymään tähän meikäläiseen yhteiskuntaan. Ja tämä on tietysti erittäin suuri huoli. Kaikki meistä tietää, että joutilaiden tai syrjäytymisvaarassa olevien nuorten miesten määrä ei ole koskaan tiennyt hyvää millekään maalle. Siis siinä on erittäin paljon semmoista räjähdysalttiutta, inhimillistä hätää ja sitten taloudenkin näkökulmasta erittäin huono asia. Ja tälle pitää tehdä jotakin. Ja se on tietysti monimutkainen ongelma, pelkästään koulutus ei ratkaise sitä, vaan sitten myös meidän työmarkkinoiden kehitys. No sitten me paljon keskustellaan siitä, että mikä se koulutuksen merkitys on, ja tämä kuva nyt näyttää aika paljon, että minkälainen se koulutuksen merkitys on. Eli niissä nuorissa, jotka ei ole kiinnittymässä oikein tähän työelämään, tai no työelämään nimenomaan, niin nähdään, että siellä tutkinnon suorittaminen on sellainen keskeinen tekijä, joka sitten erottaa ihmisiä. Eli jos ei ole sitä koulutusta, riittävää koulutusta, niin ei tahdo oikein työelämästä kiinni saada. Ja tämä on iso huoli, ja sen takia nyt esimerkiksi toisen asteen ammatillista koulutusta uudistetaan varsin isosti, että sen työllistävyys voisi olla sitten parempi. No mitä sitten tapahtuu täällä työelämässä? Se tiedetään varsin hyvin kaikki ne, jotka on töissä joko yliopistoissa, korkeakouluissa tai sitten eri paikassa meidän yhteiskunnan elinkeinoelämää, julkista sektoria tai kolmannella sektorilla.
niin erittäin isosti on muutoksia tapahtunut ja tapahtumassa. Ja puhutaan paljon siitä, että mitä se tulevaisuus on ja mihin meidän kannattaa ihmisiä kouluttaa. Niin nythän me ei pystytä ennustamaan ja ennakoimaan sitä, että minkä verran me tarvitaan kunkin alan ammattilaisia muutamien vuosien päästä tai 10, 20, 30 vuoden päästä. Mutta me tiedetään aika paljon siitä, että minkälaiset tehtävät on helposti korvattavissa koneilla tai jollain muilla. En tiedä, onko se yleisnimi enää kone ollenkaan, todennäköisesti ei. Eli asiantuntijatehtävät, joissa edellytetään luovaa ongelmanratkaisua ja jotka ei ole helposti sitten pilkottavissa sääntöihin. Siis semmoista innovatiivista, inhimillistä otetta, joka perustuu hyvin suuressa määrin vuorovaikutukseen ja sellaiseen, mikä tapahtuu niin kuin ihmisten välisessä suhteessa, se tiedon rakentuminen. Niitä on vaikeampi korvata kuin sitten tietysti niitä, jotka voidaan helposti pilkkoa osiin ja on säännönmukaista ja toistuvaa. Ja yllättävän paljon semmoista säännönmukaisuutta ja toisteisuutta on sellaisissakin vanhoissa perinteisissä, sanotaan keskiluokan ammateissa, joihin me on totuttu suhtautumaan, että ne on aika lailla turvassa. Hyvin paljon sellaista perinteistä työtä pystyy sitten korvaamaan robotisaatiolla, automatisaatiolla ja niin edelleen. Tekoälystä tai keinoälystä puhutaan hirveän paljon ja tiedetään, että se muuttaa meidän työmarkkinoita entistä vahvemmalla voimalla. No sinänsä se, että miten automatisaatio kohtelee eri maita, niin riippuu tietysti siitä, että miten paljon teknologiaa on otettu käyttöön. Ja meillä tämä tilanne ei ole ollenkaan sillä tavalla huono tai hätkähdyttävä kuin joissakin muissa maissa. Ja se nyt sitten pitää myös sanoa, että tämähän ei ole uhkakuva. Että tämähän on valtava mahdollisuus, koska syntyy uusia työpaikkoja. Ja nyt se kysymys on juuri siitä, että pystyykö meidän koulutus, tutkimus, innovaatiojärjestelmä tuottaa sellaista osaamista, että niitä työpaikkoja syntyy. Ne on uudenlaisia. Ja me kaikki ajatellaan, että ne on korkeamman tuottavuuden, paremman palkkatason työpaikkoja. Ja sellaisia meidän pitää tänne saada. No tässä on sama asia tällä kuuluisalla hymyllä kuvattuna. Eli minkälaisia töitä on ja minkälaiset häviää ja sitten minkälaisia on kasvamassa. Ja tämä ei ehkä ihan näin vahvasti hymyilevä ole meillä ollut. Meillä on aika paljon semmoinen vinohymy juuri sen takia, että meillä ei ole niitä matalan tuottavuuden työpaikkoja oikein ollenkaan. No sitten tämä vanha kysymys tästä ylikoulutuksesta. Meillä on aika pitkään takerruttu siihen. Kannettiin tavattomasti huolta siitä, että koulutetaankohan me liikaa ihmisiä yliopistoissa, ammattikorkeakouluissa. Ja vaikka kaikki fakta näyttää, että näin ei todellakaan ole, niin tämähän on semmoinen keskustelu, joka vielä jonkun verran elää. No nyt kun me katsotaan sitä kansainvälistä faktatietoa, ja tämäkin on taas sitten varmaan tehty tuossa OECD:n puitteissa, niin tuo vasemmassa reunassa siellä on ensin Venäjä ja sitten siellä on Suomi. Ja ne kuvaa niitä maita, joissa on korkeakoulututkinnon suorittaneita, mutta joissa pärjäisi periaatteessa toisen asteen tutkinnolla. Eli meillä ei ole kauhean paljon liikkumavaraa siinä. Ja sitten toisaalta taas täällä esimerkiksi Japanin suunnassa ja myös UK:ssa, Britanniassa nähdään, että on aika paljon korkeakoulututkinnon suorittaneet työpaikoissa, jos vähemmälläkin pärjättäisiin. Eli tämä kertoo siitä, että meillä ei ylikoulutuksen vaaraa ole, ja samoin se näkyy työllistymistilastoissa. Eli kaikki ne, jotka on opiskelemassa yliopistoissa tai joiden lapset ovat opiskelemassa yliopistoissa, niin sillä tavalla ei kannata kantaa huolta siitä, että valmistuu diplomi-insinöörejä, ekonomia tai maistereita työttömäksi. Mitä korkeampi koulutus Suomessa, sitä parempi asema työmarkkinoilla ja sitä parempi resilienssi. Eli sen korkeamman tutkinnon varassa olevat ihmiset näyttävät selviämään kaikista lamavaiheista tavattoman paljon paremmin kuin esimerkiksi toisen asteen koulutuksen varassa olevat. Eli tämä on sitä toivon
näkymää, jota meidän pitää nuorille luoda, ja sen lisäksi se on myös faktaa. Eli tässä sitten vähän enempi sanallisesti sitä, minkälaisia tehtäviä täällä Suomessa jatkossakin tulee olemaan, ja sen takia, että näistä tehtävistä on tietysti kilpailu, kova kilpailu kaikkien edistyneiden teollisuusmaiden, tiedemaiden, koulutusmaiden kesken, niin sen takia meidän pitää koko ajan kehittää meidän järjestelmää. Siis me ei voida ajatella, että me ollaan nyt niin älyttömän hyviä, että tämä on ikään kuin valmis tämä järjestelmä. Ne muut tulee kovasti siellä perässä. No minkälaista osaamista tarvitaan? Ehkä me näistä, tämä on kiinnostava nyt, jos katsotaan sitä, että aika paljon on tutkimustuloksia siitä, että tämä matematiikan osaaminen näyttäisi korreloivan erilaisten asioiden kanssa. Ja nyt sitten siihen matematiikan osaaminenkaan sinällään ei riitä. Että ne työmarkkinat on kehittynyt siihen suuntaan, että nämä erilaiset niin kuin sosiaaliset taidot, social skills, joka on aika laaja käsitteistö, mitä se tarkoittaa, niin niiden ja matemaattisen osaaminen, vahvistaminen näyttäisi olevan semmoinen kombo, jolla sitten jyrätään tuolla työmarkkinoilla. Ja näitä osaajia meillä perinteisesti nyt sitten esimerkiksi täällä Aallossa on runsaasti ja paljon. No sitten näitä vielä semmoinen kalvo, joka tiivistää sen, minkälaisia tietoja ja taitoja meillä jatkossa pitää olla. Ja tämä on vähän hankala rasti ollut täällä Suomessa, että me on aika paljon kiinnitetty huomiota niihin kognitiivisiin taitoihin. Eli kovasti paukutettu sitä omaa oppiaineen osaamisen merkitystä ja ehkä vähempi kiinnitetty huomiota siihen, että minkälaisia pitää olla sitten semmoiseen niin kuin persoonaan, toimintatapoihin liittyvät tiedot ja taidot ja osaamiset. Laitetaan nämä kaikki varmaan jakoon, kun kaikki kuvaa niin, että mä en raski vaihtaa kuvia täällä. Tämä on myös erittäin hyvä kuva. Siis tuolla tämä knowledge, eli mitä me tiedetään, mitä me ymmärretään, niin siellä on paljon ollut juuri näitä, niin kuin sanotaan, taitoja, joita me on kytketty niihin oppiaineosaamiseen. Ja sitten tämä skills-puoli on sitä, että miten me käytämme sitä, mitä me tiedämme. Eli luovuutta, kriittistä ajattelua, vuorovaikutustaitoja, yhteistyötaitoja. Ja nämä on ihan tavattoman tärkeitä. Tuossa ennen tilaisuuden alkua puhuttiin just, että tarvitaan tämmöisiä tiloja, missä ihmiset kohtaavat. Se on niin itsestään selvää sanoa, että tietohan on saatavilla kaikille kaiken aikaa. Mutta se tieto ei jalostu ymmärrykseksi ja taidoiksi, jos ei sitä niin kuin inhimillisessä vuorovaikutuksessa jalosteta. Tämä on se pointti. No sitten vielä vaikeampi mun mielestä meillä on ollut tämä niin kuin tämmöinen persoonallisuuden tai character building. Et se on nykyään koulujen perusopetuksen opsien perusteissa hyvin vahvasti. Ja sitä pitää tietysti vielä vahvemmin olla täällä yliopistotasolla. Eli se, että miten me käyttäydytään ja miten me toimitaan maailmassa, miten me sitoutetaan itsemme siihen maailmaan ja otetaan kaikki mukaan meidän tekemiseen. Eli mindfulness, se ei ole varmaan sitä niin kuin kahden viikon tai kahden tunnin oppia, jonka olemme kaikki saaneet me naisista, jos ei muualta, mutta uteliaisuutta, rohkeutta ja sitten tätä resilienssiä, eli kimmoisuutta, semmoista osaamista, ettei heti lannistuta, jos tulee kuprukohta, vaan päästään ylös. Etiikkaa ja leadershipia, eli johtajuutta. Ja tämä leadership management-keskustelu meillä on ollut paljon tietysti esillä Suomessa, että me ollaan aika hyviä manageroimaan ja hallinnoimaan asioita, mutta osataanko me kouluttaa sitten semmoista johtajuutta, johon liittyy se rohkeus. Niin tämä on ihan mun tämmöisiä lempikuvia, koska tämä kiteyttää aika hyvin sen, että mihin ollaan menossa. Toi avaa sitä hiukan enempi auki. Ja tämä T-kuvasta puhutaan hyvin paljon, sama asia. Eli tietysti pitää osata jotakin kunnolla, kun tulee korkeakoulusta, mutta sitten nämä kompetenssit ja tämä niin kun ajattelutapa, niin on juuri noita samoja asioita, mitkä oli vähän eri tavalla esitetty tuossa äskeisessä. Eli näitä kohti ollaan kulkemassa.
Aallossa tehdään loistavaa työtä, että kaikki alumnit voivat sillä tavalla olla rauhassa. Mitään ei ole menetetty, vaan Aaltohan on kirinnyt kansainvälisissä arvioinneissa ja siinä omassa tekemisessään aivan valtavan paljon. Ja kaikki se, mitä täälläkin nähdään, tosiaan tilojen kehittäminen ja seuraavat puhujat, jotka tietävät oikeasti siitä opetuksen kehittämisestä, niin vihkivät teitä paremmin niihin saloihin, mitä ollaan jo käytännössä tekemässä. Kiitoksia. Hyvät naiset ja herrat, seuraavaksi pyytäisin lavalle moderaattorimme Saara Hyrkön sekä upeat panelistimme. Olkaa hyvä. Käykää vaan istumaan siihen. Sanon pari sanaa tähän alkuun. Tervetuloa ja hyvää naistenpäivää munkin puolesta. Ihana olla täällä. Olen tosiaan Saara Hyrkkö ja Aallon alumni, diplomi-insinööri. Sen lisäksi nykyään sitten työkseni Suomen lukiolaisten liiton pääsihteeri ja myöskin Espoon kaupunginhallituksen jäsen, eli tosi monesta eri roolista ja näkövinkkelistä itse osaamista ja oppimista tarkastelee. Se on tosi sydäntä lähellä, niin kuin on sydäntä lähellä myös kaikille meidän tämän päivän panelisteille. Mun rooli tänään on pitää sellaista lempeää kuria tässä keskustelussa. Uskon, että varmaan päästään aika hyvin lentoon tällä porukalla, mutta yritän pitää sillä tavalla kellosta huolta, että kaikki ehtii myös päivän muihin menoihin ja toisaalta, että saadaan innostava ja rento keskustelu aikaan. Päivän aiheena on siis oppiminen ja puhutaan monista niistä asioista, mitä Anita tässä alkupuheenvuorossaan nosti esiin, ja ehkä mennään sinne ihan oppimisen arkeen myöskin hieman syvemmälle. Koitetaan varata aikaa myöskin yleisön kysymykselle loppuun eli voitte sellaisia laittaa mieleen, ne voi vähän huiskia, jos niitä tulee mieleen myöskin kesken matkan, niin katsotaan, pystytäänkö niitä ottamaan. Ja ehkä sellaisen ohjeen vielä tähän alkuun lanseeraan muistutuksena sekä yleisökysyjille että panelisteille, että vältetään sellaisia esitelmiä ja pidetään vastaukset napakoina, niin saadaan keskustelu etenemään hyvin näillä eväillä. Alkuun esittelisin meidän mahtavat panelistit. Minna Rissanen, olet vastavalmistunut Aallon alumni tai hiljattain valmistunut täältä ja opiskeluaikana olet edistänyt parempaa oppimista ja opetusta muun muassa kauppatieteiden ylioppilaiden hallituksessa sekä sitten opiskelijaedustajana yliopiston hallinnossa. Ja sun gradussa sä etsit vastausta siihen kysymykseen, että minkä takia kauppikseen tulee vähemmän naisia kuin aikaisemmin. Mitä löytyi, mistä se johtuu? Joo, kiitos Saara. Siis, joo, mä tutkin tosissaan mun graduussa sitä, että minkä takia kauppakorkeakoulun kanditasolla naisten määrä on vähentynyt ihan huomattavasti. 10 vuotta sitten oli vielä puolet miehiä ja naisia kanditasolla aloittaneissa, ja nyt viime syksynä ainoastaan 30% oli naisia. Eli tässä on tapahtunut tosi radikaali muutos. Ja ne syyt, mitä mä löysin, oli niin kun mä tutkin mainetta lukiolaisten keskuudessa. Ja tämä maine oli yllättävänkin suppea. Elikkä siellä korostuu tällaiset asiat kuin kilpailu ja menestys ja kvantitatiiviset taidot, itse asiassa mistä ainuttakin puhuit, matematiikka, ja sitten kvantitatiiviset taidot, kilpailu ja menestys, ja sitten johtaminen ja business. Ja nämä niin kuin yhteiskunnassa koetaan enemmän maskuliinisiksi ja miehille tavallaan sopiviksi enemmän kuin naisille. Ja lukiolaisnaiset ei kokenut näitä asioita sille ollenkaan mielenkiintoisiksi ja heille itselleen sellaisiksi niin kuin tavoittelemisen arvoiseksi, ja sen takia kauppakorkeakoulun maine ei myöskään ollut houkutteleva heidän mielestään. Erittäin mielenkiintoista. Näin. Lauri Järvilehto, meidän toinen panelisti, on filosofi, kirjailija, yrittäjä ja muusikko. Ja Lightnerin toimitusjohtajana on tiiviisti mukana kehittämässä oppimispelejä. Ja ehkä voisi sanoa, että ylipäätään sinut tunnetaan sellaisena oppimisen vallankumouksen soihdun kantajana, näin rohkeinen sanoa. Sun intohimona on auttaa ihmisiä löytämään oppimisen riemu. Mistä se löytyy? No, ehkä se ennen kaikkea löytyy siitä, että jokainen ihminen hakee sitä, missä hän niinku itse kokee asiat kiinnostaviksi ja sitten satsaa siihen täysillä. Että mä oon ollut pitkään sitä mieltä, että semmoinen ajatus, että kaikkien pitää osata tasaisesti vähän kaikkea. Ei ole järkevää sen enempää yksilön kuin yhteiskunnan kannalta. Ja jos me ohjataan ihmisiä seuraamaan sitä omia kiinnostuksen kohteita, niin mä luulen, että sekä me yksilöinä että me yhteiskuntaa voidaan paljon paremmin. Varmasti näin.
No sitten Anita Leikoinen, joka tulikin jo tutuksi alkupuheenvuorosta, kiitos erinomaisesta keynote-puheenvuorosta. Olet tosiaan opetus- ja kulttuuriministeriön kanslian päällikkö ja ollut pitkään mukana tai tehnyt töitä koulutuksen kehittämiseen muun muassa korkeakoulujen ohjauksen parissa. Ja esitit mun mielestä itse erittäin hyvän kysymyksen siitä, että pystyykö meidän koulutusjärjestelmä muovautumaan niin, että se valmistaa ihmisiä siihen työmarkkinoiden muutokseen, joka on jo tapahtunut ja on koko ajan tapahtumassa ja tapahtuu kenties huomenna. Ja ehkä toivon, että siihen vähän vastaisit ja myös siihen, että riittääkö ihmisille töitä vai hoitaako ne algoritmit hommat tulevaisuudessa? Kiitos. Ei ne tosiaan hoida, niin kuin tuossa yritin kuvata sitä, että ihmisiä tarvitaan siihen. Varmaan se on sitten ihmisen ja koneiden ja niiden algoritmien tai whatever, niiden vuorovaikutusta, jossa niitä asioita hoidetaan ja sitä inhimillistä luovuutta, kriittisyyttä ei pystytä korvaamaan. Mä haluaisin ottaa oikeastaan kiinni tuohon, mitä Lauri sanoi, että se oppimisen ilo ja riemu, se on niitä keskeisiä valmiuksia, mitä meillä pitäisi olla ja mistä meillä on myös aika huolestuttavia tuloksia. Ja erityisesti poikien oppimismotivaatio ja koulussa olemisen ilo on tavattoman paljon hiipumaan päin. Ja sen takia sitten nämä uudet oppimisen menetelmät ja tavat, on ne sitten pelejä tai jotain muuta, niin on enemmän kuin tärkeitä siihen, koska se varhaiskasvatuksessa, perusopetuksessa ehkä niitä tärkeimpiä valmiuksia on oikeasti löytää se oppimisen ilo ja se valmiudet jatkuvaan oppimiseen. Juuri näin. No, Teemu Leinonen, olet varadekaani ja taiteen tohtori ja toimit Median laitoksella uuden median muotoilu- ja oppimisen professorina ja sinulla on pitkä kokemus verkkopohjaisen oppimisen tutkimuksesta ja kehityksestä ja johdat tällaista Learning Environments-tutkimusryhmää. Kerro meille, millainen on tämän päivän tai ehkä huomisen hyvä oppimisympäristö? No ei se kummempi ole ennenkään. Esimerkiksi mun mielestä metsä tai sauna on ihan loistavia oppimisympäristöjä. Myös tämä on aika hyvä. Tämä on mun mielestä aika onnistunut, tämä kirjasto tai oppimiskeskus. Kyllä, siitä voin olla samaa mieltä ja itse annan myös ääneni metsälle ja saunalle ehdottomasti. No sitten viimeisenä vaan ei vähäisimpänä Tomi Kauppinen, olet Aalto Online Learning -projektipäällikkö ja dosentti täällä Aallossa perustieteiden korkeakoulussa. Ja verkko-opetuksen kehittäminen on sun sydäntä lähellä. Mitä sä vastaat niille ihmisille, joiden mielestä verkko-opetus vaan kasvattaa etäisyyttä opettajan ja opiskelijoiden välillä? Aivan loistava kysymys. Eli jos mietitään verkko-opetusta, kuinka moni ilmoittautui tänne online-lomakkeen kautta? Okei, aika moni, joo. Ja silti te olette fyysisesti tässä yhdessä tilassa. Jos te mietitte verkko-opetusta, niin hyvin samantyyppinen idea on. Eli säästetään ehkä niillä verkkotyökaluilla aikaa, resursseja, mutta sitten käytetään se säästetty aika ja raha oikeasti siihen, että tuodaan ihmiset yhteen oppimaan ja innostavia kokemuksia jakamaan. Kuulostaa hyvältä. Lähdetään sitten käymään muutamia aihepiirejä läpi. Susanna mainitsi tuossa alussa, että ikään kuin kun tätä tilaisuutta suunniteltiin, niin juuri samoihin aikoihin heräsi tällainen vähän kriittinenkin keskustelu Aallon opetusmenetelmistä. Verna Vuoripuro kirjoitti viime lokakuussa Helsingin Sanomissa Aalto-yliopiston vanhanaikaisista opetusmenetelmistä ja totesi, että vanhentuneet aiheet syö huolestuttavalla tavalla opiskelijoiden motivaatiota ja mielikuvaa Aallosta huippuyliopistona. No, Aalto vastasi tähän ja otti palautteen nöyränä vastaan ja totesi, että työ jatkuu ja kehitettävää toki on. Onko sitä edistystä tapahtunut? Päästään Teemu vastaamaan ensin. Mä en kauhean yllättynyt siitä Hesarin jutusta, mutta ehkä se selittyy sillä, että me ollaan niin valtavan iso organisaatio, että meitä on 4000 ihmistä töissä ja 20 000 opiskelijaa, että tämmöistäkin voi olla. Kyllä mä nyt uskon, että se ihan totta oli, mutta mä en ole ikinä nähnyt mitään sellaista, mitä siihen Hesarin jutussa kirjoitettiin. Että väittäisin, että aika pieni osa Aaltoa oli sitä, mitä siinä kuvattiin. Ihan samaa mieltä, että mä olen todella yllättynyt, mutta tämä on just se, että oikeastaan hirveän iso motivaatio myös siihen, että yhä enemmän tuodaan ihmiset yhteen miettimään, että mikä on oikeasti semmoista asiaa, mitä me aidosti halutaan oppia jossakin kurssilla. Ja sitten tietenkin myöskin otetaan tämmöisiä todellisen maailman, yritysmaailman tai organisaatioiden ongelmia ja aletaan niitä tutkimaan. Ne toivottavasti ei ole samoja kuin 20 vuotta sitten. Ehkä joskus on.
Niin, ehkä täytyy huomioida sekin, että meilläkään tähän paneeliin ei ole nyt päässyt yhtään sellaista professoria, joka puolustaisi vimmaisesti piirtoheitin kalvoja ja luottaisi vain ja ainoastaan ehkä massaluentojen varaan. Minna, sulla on kokemusta sekä hyvästä että huonosta opetuksesta myös Aalto-yliopiston sisällä. Ja sä oot itse sanonut, että opetuksen kehittäminen ja digitalisaatio ei saisi jumiutua siihen piirtoheitin kalvojen kauhisteluun. Miten susta digitalisaatio pitäisi hyödyntää oppimisessa? Kyllä, siis näin opiskelijana voin taas sanoa, että olen nähnyt tämän kaiken, mitä siinä Hesarin jutussa kirjoitettiin kyllä meillä ihan Aalto-yliopistossa. Mutta mun mielestä, tai mua tosi paljon harmittaa, että se keskustelu lähti aika väärille raiteille siitä, että mun mielestä on ihan täysin epärelevanttia, että onko piirtoheittimiä tai käytetäänkö vaikka markkoja jossakin tehtävissä, vaikka saattaa tuntuakin aluksi vähän hassulta, mutta ehkä se markka tulee kohta takaisin, mistä voi tehdä. Niin. Mutta siis mun mielestä tämä lähti niinku tosi väärille raiteille, eli siinä ei ole kysymys siitä, että onko siinä niinku piirtoheitin, vaan enemmänkin siitä pitäisi keskustella enemmän, että mitä digitalisaatio mahdollistaa. Eli just tästä, mitä Tomikin puhui tuossa alussa, eli se, että voitaisiin varata, niin kun meillä on käytetään edelleen tosi paljon massaluentoja Aalto-yliopistossa, ja ne massaluennot pystyttäisiin ihan hyvin katsomaan jokainen omalta tietokoneeltaan silloin, kun niin kenellekin sopii parhaiten. Ja sitten nämä niin arvokkaat tilanteet, missä on sitä opiskelijan ja opettajien ja professorin niin vuorovaikutusta, ja missä voi oikeasti tapahtua sitä dialogia ja oppimista, niin varattaa sitten se niin varsinainen opetus tällaisille tilanteille. Eli teknologia voi tosissaan mahdollistaa sellaisen niin kuin vuorovaikutuksen kautta oppimisen. Juuri näin. Haluatko joku muu vielä kommentoida tätä aihetta? Saanko me sanoa? Ehdottomasti. Joo. Tässä semmoinen vähän kuivettava puheenvuoro siitä, että miten asiat oikeasti on, kun monta kertaahan kuullaan sitä, että meillä on niin vähän rahaa, että joudutaan järjestämään massaluentoja ja opettaja-opiskelijasuhdeluku on kauhean huono. Mutta sitten oikeasti, kun me katsotaan niiden numeroiden taakse, niin jos me panostetaan siihen opetukseen ja tehdään näin, niin kuin täällä puhutaan, että me ei käytetä sitä aikaa sellaisiin tietojen niin kuin jakamiseen näin täältä edestä niille opiskelijoille päin, jotka ne pystyy itse hankkimaan siksi aikaa, kun tarvitsevat, unohtaa ne 2 kuukauden päästä, pystyy tsekkaamaan, vaan käytettäisiin se aika siihen ymmärryksen, yhteisen ymmärryksen lisäämiseen, me pystyttäisiin se ihan hyvin tekemään. Se meidän opettaja-opiskelijasuhdeluku on kuitenkin niinkin niukka, että meillä on noin tosiasiallisia lukuja, kun katsotaan, niin alle 7 opiskelijaa per opettaja suomalaisissa yliopistoissa, niin siinä pystytään ihan oikeasti tekemään yhtä ja toista, kun vaan ryhdytään tekemään. Ja tällä taas haluan sanoa, että tavattoman paljon on tehty, mutta vielä paljon enemmän pystyttäisiin tekemään. Anna vaan Lauri. Kato, saanko mä vähän haastaa tätä? Ehdottomasti. Mun mielestä tässä niin tää on kaksi sellaista hirveän vahvasti keskustelussa esillä olevaa aihepiiriä, jotka molemmat niin kuin, oikeastaan niin kuin, ei niin kuin, osu siihen oikeaan maaliin. Et yksi on tämä luokkakoko tai tämä massaluentokysymys, ja sitten toinen on tämä digitalisaatio tai tämmöinen niin digihuuma, mikä on niin kuin, periytynyt tänne joka paikkaan. Kato, siis jos mä mietin vaikka, että kun mä tein jotain pedagogisia opintoja Helsingin yliopistossa, ja mä olen Kirsti Lonka lataamassa 500 ihmisen salille, niin ei mitään ongelmaa, ei mitään motivaatio-ongelmaa, ei mitään ongelmaa, vieläkin muistaa 10 vuotta sen jälkeen, niin tosiaan mitä Kirsti puhuu. Saarisen Esa Aalto-yliopistossa, ihan sama juttu, 500 oppilasta, isoin sali, ihmiset jonottaa siihen salin ulkopuolelle, ei mitään ongelmaa. Et jos sulla on opettaja, joka on aidosti kiinnostunut siitä asiasta, joka on innostunut, kiinnostunut siitä asiasta, mitä se tekee. Sulla on opiskelija, joka on kiinnostunut, tulee haluaa tulla sinne luennolle. Niin massaluento, no problem. Ja se koko tämä niinku homma, että me niinku ollaan missattu se pointti, että ei se metodi ole se pääasia. Ja nyt me niinku ajatellaan, että jos me konvertoidaan tämä massaluento digitaaliseksi, että tulee tämmöinen, mäkin olen aikanaan niinku hehkuttanut näiden flip classroomia ja muiden niinku puolesta, jotka on oikein käytettävä oikein hyviä työkaluja. Mutta jos sinulla siellä tapittaa sitä monitorin joku tyyppi, jota ei voisi vähempää kiinnostaa se asia, mitä se siellä se professori kertoo siinä kirkonäkululla, niin ei se toimi edelleen. Ja se asia, mihin meidän pitäisi iskeä kiinni, on se, miten me saadaan aikaan se tilanne, että opettajat tulisi sinne tilanteeseen silleen, että he osaisivat niin orientoitua siihen, että mun pitää olla kiinnostunut tästä asiasta, mitä mä opetan ensin. Ja miten me saadaan niissä opiskelijoissa syttyyn se semmoinen, että hei, tämä on aika jännää, että mitähän toi professori Lonka oikein tänä aikoo meille kertoa.
että mä oon kiinnostunut siitä. Ja nyt siinä mun mielestä on se vaikutuspiste, missä tämä digitalisaatio ja tämä skaalautuvuus ja muu on äärettömän vaikutusvaltainen, koska me voidaan tehdä sellaisia nopeita lähtöjä, kokeilla ja kaikkea. Mutta siis se, että mikä tällä hetkellä esimerkiksi yhteiskunnallisesti, että me ollaan työttämässä, siis just yksi vantaalainen lukio-opettaja kysyi, että tarvitteko sitä iPadia, että meillä olisi tuossa 300 käyttämätöntä iPadia, kun me ei tehdä niillä mitään, ne on vanhentunut, kun ne oli meidän 3 vuotta sitä hankittu, ja me ei voi pyörittää mitään softaa niissä enää. Ja me työtetään kaikki paikat täyttä iPadia, ajatellaan, että tämä digitalisaatio ratkaisee kaiken. Mutta kun ei se digitalisaatio, ei se ratkaise yhtään mitään, vaan se, missä se koko homma tapahtuu, on korvien välissä ihmisen sydämissä. Ja sinne, kun me saadaan apuja, niin sitten me nähdään muutoksia. En voisi olla enempää samaa mieltä just näin. Ja tämä herätti myös ajatuksia muissa teemoissa. Mä en tiedä, mistä mä aloittaisin. Ja koitan pitää lyhyen puheenvuoron. Tavallaan mä olen samaa mieltä. Tämä on jotenkin aivan ei kauhean fiksu keskustelu, että massaluento vai verkko-opetus. Niin kuin, että tämmöisiä, tämä on tämmöistä binääriä, että kyllä ei. Kaikenlaista tarvitaan. Mä itse asiassa opetan tällä hetkelläkin. Mulla on kurssi meneillään, alkoi 9-12. Se on toteutettu niin, että ne eilen annoin heille kotitehtäväksi katsoa yhden dokumenttileffan. Ja nyt mulla on tutkimusapulainen, joka vetää niille semmoisen fishbowl discussionin, jossa on 4 tuolia, 1 tuoli aina tyhjänä ja se 30 hengen ryhmä siinä ympärillä. Ja jos haluaa osallistua keskusteluun, niin menee tyhjälle tuolille. Ja tämmöinen tapa käsitellä se asia, eli niin kuin katsotaan dokkari kotona ja kirjoitetaan, mitä asioita en ymmärtänyt, mitä siinä oli hyvää, huonoa, niin on tämmöinen flippit käännetty luokkahuone muoto. Tapahtuuko asia sitten tuohon Lauri viimeiseen kommenttiin, että tapahtuuko asiat ihmisten korvien välissä ja sydämissä, niin osittain, mutta kyllä tämmöisen hajautuneen kognition tutkimuksen mukaan paljon tapahtuu niiden päitten ja sydämien välissä. Eli just sitä, mitä puhuttiin, että niitä kohtaamisia tarvitaan. Että kyllä ne Esa Saarisen tai Kirsti Lonkan luennot on hyviä, mutta sen jälkeen, kun ne opiskelijat, niillä on joku yhteinen asia, mistä ne puhuu ja mitä ne tutkii enemmän ja keskustelee, niin on ilman muuta yhtä tärkeää siinä oppimisessa. Juuri näin. Varmaan yksi asia, josta voidaan olla samaa mieltä, uskoisin, on se, että meillä on niin kuin sekä opettajia, jotka on innostunut siitä omasta asiastaan ja pystyy ikään kuin välittämään sitä omaa innostusta eteenpäin. Sitten meillä on ehkä opettajia, jotka ei välttämättä sitten enää, tai jotka on menettänyt ehkä sen oman niin kuin palonsa siihen asiaan, jolloin sitten nimenomaan ehkä sitä innostusta ei myöskään välity sinne muualle. OECD:n mukaan Suomessa on huomattavan koulutetut ja osaavat opettajat, joilla on laaja vapaus soveltaa sitä omaa osaamistaan, mutta keskinäinen verkostoituminen on itse asiassa verrattain vähäistä verrattuna muihin. Voisiko tästä löytyä eväitä opetuksen kehittämiseen ja niistä uusista opetusmenetelmistä innostumiseen? Joo, ehdottomasti. Nyt jos ajatellaan, meillä on tämä Aalto Online Learning, niin tämmöistä projektiahan pystyisi vetämään hyvin, hyvin monella eri tavalla. Esimerkiksi yksi tapa olisi semmoinen, että otetaan se koko rahasumma ja sitten jaetaan vain erilaisiin laitoksille, sitten odotetaan 5 vuotta ja kysytään, että no, saatteko tehtyä jotain? Tämä on yksi mahdollisuus, eikö totta? Toinen mahdollisuus on semmoinen, että aletaan rakentamaan systemaattisesti yhteisöä. Yhteisöön liittyy tietenkin se, että meillä on työpajoja, mihin ihmiset oikeasti haluaa tulla oppimaan, tutustumaan muihin, ymmärtämään, että miten joku asia tehdään. Se voi olla niinkin yksinkertainen juttu kuin esimerkiksi, että miten esiinnytään videokameralle. Se ei ole ihan itsestäänselvää. Kuinka moni on kokeillut teidän videoluennon tai videoesityksen? Aika moni, vau, wow, hienoa. Elikkä tästäkin voitaisiin heti jo muodostaa tämmöinen pieni yhteisö, järjestää ensi viikolla työpaja ja vaihdettaa näitä kokemuksia, eikö totta? Minkä takia ei? Minkä takia järjestää näitä kerran vuodessa vaan? Eli tämä on hirvittävän tärkeää, tämä verkostoituminen, tämmöinen niin kuin coaching network-ajattelu, että me voidaan coachata muita, mutta voidaan myöskin olla coachattavana. Eli nämä molemmat roolit, mitä me ollaan huomattu, on erittäin tärkeitä. Meillä on yleisössä lyhyt kysymys tähän aiheeseen liittyen. Joo, mä en tiedä, menikö se ydin jo ohi, mutta mä haluaisin kysyä, mikä on tämän päivän tilanne siitä, että pitää olla väitellyt aiheestaan, jotta voi opettaa. Mä saan paljon tutkijoita, jotka on kiinnostunut tutkimuksesta, että mikä mahdollisuus on keskittyä tutkimukseen.
ja niitä, jotka on kiinnostunut vain opettamisesta, jos opettaa kandi- ja maisteritasoa, pitääkö olla tohtori vai riittääkö, että olisi lisenssiä, kun on asiasta innostunut? Annetaanko me Anitan vastata tähän? Kelpoisuusvaatimukset on täysin yliopistojen omissa käsissä. Mutta se, mitä on pidetty tärkeänä tietysti yliopistoissa, koko yliopistolain henkihän lähtee siitä, että meillä opetus perustuu tutkimukseen. Ja me on korostettu sitä, että tohtoritutkinto on sinänsä ikään kuin ajokortti niihin yliopistollisiin tehtäviin juuri tästä näkökulmasta. Ja mä jotenkin, se on musta jännää, kun mehän ollaan tavattoman salliva systeemi. Erityisesti me ollaan tosi salliva täällä yliopistopuolella. Ja se keskustelu siitä, mikä alkoi, että onko opettaja kiinnostunut, että vähän niin kuin hyvä tuuri käy opiskelijoilla, jos opettaja on innostunut, että aika monessa muussa työpaikassa, niin se ikään kuin otetaan, työnantaja ottaa aika annettuna sen, että työntekijä on kiinnostunut siitä, mitä tekee ja pyrkii parhaaseensa. Mutta tämä varmaan aaltolaiset pystyy vastaamaan tarkemmin tuohon kysymykseen. Joo, ymmärtääkseni. Meillä ei ole mitään sääntöjä, kuka saa opettaa. Ei mitään, niin kuin, että pitää olla joku tietty tutkinto. Mun mielestä se olisi ihan absurdia. Kyllä tämä yliopistokenttä sillain on tuommoinen säätely, jota varmaan on ollut ja on ollut dosentti, mikä on oikeusopettaja ja niin edelleen. Se on niin kuin, kyllä kadonnut aika hyvin. Mulla on yksi hauska esimerkki. MIT Media Lab, kuka on kuullut tämmöistä melko kuuluisesta yliopistollisesta yksiköstä, niin jo MITistä varmaan kaikki on kuullut, mutta Media Lab lienee niiden se kuuluisin yksikkö. Ja sitä vetää nykyään Joy Ito, jolla ei ole niin kuin college degree. Sillä ei ole edes kandin tutkintoa. Se on kaksi kertaa aloittanut yliopistosta, mutta sitten ei ole päässyt pidemmälle. Ja se johtaa sitä laitosta. Se on vaan niin hyvä, mitä se tekee. Ja se on se, niin kuin sen, hänen kvalifikaatio siihen. Sen lisäksi, että meillä on erilaisia opetusmenetelmiä, joita kehitetään tietysti niin kuin jokainen opettaja mahdollisesti kehittää omia ja yliopistojen tasolla, mutta et ylipäänsä meillä myöskin ikään kuin koulutusverkko tai koulutusjärjestelmät myöskin verkottuu eri tavalla kansainvälisestikin nykyään ja tietyllä tavalla se verkon yli opiskelu mahdollistaa myöskin opiskelijan näkökulmasta aika erilaisia juttuja kuin aikaisemmin. Kuka tahansa voi marssia verkon välityksellä ottamaan kursseja eri yliopistoista tai osallistua johonkin MOOCiin tai ottaa Courserasta kursseja. Mikä se on se lisäarvo, jonka yliopisto just nimenomaan tuo tällaisena aikana, kun ikään kuin ihmiset pystyy myöskin sitä omaa osaamistaan täydentämään aika vapaasti? Taas aloitan sillä, että se on juuri tämä, mitä tässä on oikeastaan koko aamu puhuttu, eli se vuorovaikutus. Yliopistohan on niin kuin sosiaalinen innovaatio, ja se sosiaalinen, se oppimisyhteisö opettaa vähintään yhtä paljon kuin sitten ne opettajat käyttämällä joko niitä kalvoja tai jotain muita opetusmenetelmiä toimimassa missä tahansa ympäristössä, että kyllä tämä siitä jää jäljelle, että yliopistojen häviämistä on ennustettu aika kauan. Se, että yliopisto on semmoinen instituutio, joka katoaa muiden myötä, että jos siinä on katolinen kirkko ja yliopisto on ne instituutiot, joiden juuret voidaan tunnistaa sinne aika pitkälle, niin yliopisto muuttaa muotoaan, mutta eihän se menetä sitä merkitystä, että se kiinnostus syntyy, että siellä on kiinnostavia tyyppejä ja siinä ajattelussa, vuorovaikutuksessa syntyy entistä kiinnostavampaa ajattelua. Laitaanko Minnalle ensin ja otetaan vaikka sieltä sitten suuntaan? No kompaan kyllä ihan täysin Anitaa mun mielestä kanssa ehdottomasti. Mä palasin itse vielä tähän massaluento-asiaan, koska tämä nimenomaan liittyy siihen, mä olen kauppakorkeakoulussa tosissaan itse ja meillä opinnot alkaa semmoisilla 300 henkilön luennoilla. Niin semmoisessa Nokia-salissa, jos on kenellekään tuttu, mutta siellä, no itse asiassa ei enää, kun kandit on siirtynyt tänne Otaniemeen, mutta siellä on opettaja, professori siellä edessä ja sitten opiskelijat istuu siellä riveissä, sitten nämä 300 opiskelijaa. Ja se luo sellaisen kulttuurin, että et sä uskalla lähestyä sitä professoria, joka on siellä niin kuin jumalana, ja sit sun pitää vaan oppia sillä tavalla, että se tieto niin kuin ikään kuin imeytyy sun aivoihin siltä professorilta. Ja tää on niin kuin ehkä semmoinen, tai mikä mun mielestä niissä massaluennoissa on just se ongelma, että se ei kannusta siihen yliopiston tehtävään nykyään, mikä tulee just nimenomaan sen niin kuin dialogin kautta.
Ja mä toivoisin myös enemmän, että ihan tilaajan avulla esimerkiksi muutettaisiin tällaisiin upeisiin tiloihin, jossa syntyy niitä kohtaamisia sen akateemisen yhteisön sisällä. Lauri. Niin siis äkkiseltähän siis se itse sen se niinku se oli hyvä se sun kaavio, missä oli nämä niinku tiedot, taidot, metataidot, niin koko sen ikään kuin niinku tiedollisen ja osin taidollisenkin se, ihan pystyy hankkimaan vaikka itse kännykkää tapittamalla. Niinku teknologiapiireissähän on tämmöinen vähän klisee, että kaikista paras tutkinto, minkä voi saada niinku ollakseen teknologiastartupin yrittäjä, on olla Harvard dropout. Ja siinä on niinku tavallaan pari kriteeriä tulee musta siitä selkeästi niinku läpi, että mitkä on niitä sellaisia asioita, mitä on vaikea korvata sillä kännykän opittamisella. Yksi on ihan tietenkin se semmoinen evaluaatio, että jos sä oot Harvard jotain, niin sehän on niinku osoitus siitä, että jonkun rima yli on niinku päästy. Tai sitten jos on tämmöinen niinku meikäläinen, että olet väitellyt Jyväskylän yliopistosta, niin kyllä siinäkin joku rima on kuitenkin, eikö niin? Niinku se ehkä siellä ihan Harvardissa, mutta kuitenkin. Ja niinku, ja sitten tutkinnat samalla tavalla, eikö niin, että ne niinku viestii, ne ei ole niinku musta, siis just tämä niinku Teemu sanoi, että Joy Ito, että paljon tärkeämpää on se, että mikä sitä ihmistä ajaa, mikä sen oppimis, esimerkiksi tämä, että rekrytoinnissa kannattaa katsoa, että kuinka oppivia ihmiset on, eikä kuinka osaavia ihmiset on. Mutta se tutkinta on taas yksi indikaattori, se on yksi työkalu tavallaan tällä isopaletissa. Mutta sitten se isoin juttu on, että miksi Harvard-dropout, miksi nämä Mark Zuckerbergit ja muut on niin kiinnostavia tyyppejä, ne pölähtää sinne, bailaa jo kahdesti kaljaa hyvien ihmisten kanssa, ja sen jälkeen ne menee perustamaan sitä startuppia, niin sitten on 27 tosi kovaa kaveria, jolle ne voi soittaa sitten siinä vaiheessa, kun ne tarvii vaikka ensimmäisiä rekrytointia, että tarvii apua, ne voi soittaa ne profille, niillä on siis se että ne on tällaisen niin kuin arm's length, niin kuin käden etäisyydellä niin kuin sellaisia ihmisiä, joiden kanssa voi lähteä rakentamaan, joiden kanssa voi perustaa firmoja, joiden kanssa voi keksiä uutta, joiden voi kysyä apua. Ja siinä on ehkä se niin kuin suuri juttu, että jos me vaan tapitetaan sitä ruutua kotona, siis, tai eikö niin, tai sitten niin koulussa tällä hetkellä, että tapitetaan sitä ruutua koulussa kaikki riveissä, niin siitä jää se, niin kuin se ulottuvuus, joka parhaimmillaan kantaa läpi elämän, että kun me törmätään tässä, niin kuin, jos, että ollaan tällaisessa tilassa, niin kuin sanoit, jossa on niin kuin paljon enemmän järkeä. Pölähtää joku tyyppi sit kahvitaula vastaan ja tulee vähän rupateltua yhtäkkiä, vaan olet 5 vuoden päästä siitä on syntynyt niin kuin ihan mieletön niin kuin uusi mahdollisuusavaruus. Ja nehän ei synny ne mahdollisuudet, jos me vaan niin kuin kykötetään kotona ja tapitetaan ruutuja. Olen aika lailla samaa mieltä kaikkien kanssa, mutta haluaisin korostaa yhtä juttua, mikä ei ole tullut. Että kyllä niin kuin yliopisto, kun meillä se yksi tärkeä tehtävä on se tutkimuksen tekeminen ja sitten tietenkin taiteen tekeminen, taiteiden ja suunnittelun korkeakoulussa ja muotoilun tekeminen. Niin olennaista olisi, että opiskelijat päivästä yksi pääsisi tekemään sitä sillä tasolla, millä ne on. Et kyllä tuo kauppakorkeakoulun malli, varmaan niillekin on tarvetta, mutta joku muoto, se ei varmaan sille ekan vuoden kandille on ihmeellistä, mutta että joutuu kirjoittamaan, joutuu vähän lukemaan, joutuu tutkimaan, selvittämään jotain ongelmia ja ratkaisuja. Leikkimään semmoista tutkijaa siinä tasolla, mitä tutkijat on, taikka tekee pienryhmässä jonkun jutun. Tuolla mun samalla kurssilla, mikä on siellä meneillään, niin siinä tehdään tämmöinen videoessee, missä ne joutuu 3 viikon aikana tutkiin yhden aihepiirin ihan itsenäisesti. Niillä ei ole mitään muuta kuin otsikko. Pienryhmillä, 3-4 hengen ryhmillä, niitä on 7 ryhmää. Ja tavallaan niillä videoilla, mitkä ne tekee semmoisen videoesseen, eli visualisoi ja sitten ihan tämmöinen selostus päälle, niin he opettavat ne asiat sitten sille muulle ryhmälle. Ja ne tekee sillä tasolla sitä omaa tutkimusta, millä he pystyvät nyt tekemään. Eli lähinnä lukemalla kirjoja ja sitten rakentamalla niille jonkun oman tulkinnan siitä maailmasta. Eli mun mielestä päivästä yksi opiskelijat labroihin, studioihin, tekee sitä, mitä yliopistossa tekee sitten tämä tutkijat ja proffat. Joo, tämä on oikeastaan tiivistyy yhteen kysymykseen, eli miksi. Eli meidän pitäisi saada opiskelijoille tosiaan hyvin alusta lähtien tämä miksi-kysymys päälle. Ja se voi lähteä ihan siitäkin, että jos ajatellaan, että lähdetään kurssilla liikkeelle, niin opettaja, tietenkin se vaatii rohkeutta opettajalta, mutta opettaja kysyy sitä, että miksi me oikeastaan ollaan täällä, miksi me ollaan oppimassa täällä, mitä te haluatte oppia, eikö totta. Ja sitten opiskelijat voi olla vähän hämmentyneet, ehkä opettajakin on vähän hämmentynyt, mutta siihenkin on paljon siis ihan pedagogisia menetelmiä kysyä vaikka, että no mistä olet kiinnostunut, mistä olet kiinnostunut, mikä on harrastus.
Niin, aivan. Eikä, siis joku tämmöinen, se voi olla mikä tahansa, se voi olla vaikka jalkapallo, se voi olla elokuvat, mikä tahansa, mikä opiskelija aidosti kiinnostaa. Ja sitten tuodaan se siihen kurssin yhteensä. On se nyt sitten kauppatieteiden kurssi, on se sitten mediatekniikan kurssi, fysiikan kurssi. Ja mietitään nyt, mitä, siis jalkapallokin voi tutkia fysiikassa ihan hyvin, että miten pallo pomppii ja niin edespäin. Eli tätä kautta niin päivästä yksi tämmöinen tutkijan ajatus siitä, että oikeastaan voidaan selvittää asioita, että miksi joku toimii. Yksi esimerkki voisi antaa myös tästä online-oppimisesta. Aika monet varmasti käyttää tämmöisiä videohakupalveluita, niin kuin YouTube, kuinka moni käyttää. Kuinka moni on kirjoittanut kysymyksen esimerkiksi, että kuinka korjata pyörä, how to fix a bike, how to fix a certain bike, tai vastaavan kysymyksen. Eli meidän pitäisi päästä semmoiseen ajatteluun, että hetkon, että siis oikeasti me halutaan oppia, siis meidän opiskelijat haluaa oppia. Miten me voidaan vastata tällaisiin kysymyksiin? Siis tiloissa, meidän täällä tiloissa, kun opiskelijoilla on kysymyksiä, ne haluaa tietää jonkun jutun, tai sitten meidän online-menetelmillä. Siten, ettei heidän aiden tarvitsisi mennä sinne YouTubeen. Siinä kun professori puhuu edessä, niin opiskelijat on YouTubessa saman aikaan etsimässä vastausta polkupyöränsä niin kuin korjaamiseen. Tämä on se suuri kysymys. Sitten lähdetään uudelle kierrokselle täällä. Minun on pakko myös tässä vähän myös kyllä siis kehua tätä kauppakorkeakoulua, koska se ei ainoastaan nyt tätä kritisoida, koska siellä on kyllä tehty myös tosi hyviä kehitystöitä. Ja yksi on esimerkiksi tämmöiset real life caseit, jotka kanssa tulee heti ensimmäisenä silloin, kun uudet opiskelijat aloittaa, niin heille annetaan tämmöinen oikean yrityksen tuoma tota real life case, jota pääsee sitten ratkomaan. Ja ehkä tämä on myös yksi semmoinen, mitä tuossa kyllähän niin kuin yksi yliopiston tehtävistä on myös valmistaa työelämään, että sen mä oon itse ainakin kokenut tosi tärkeäksi tuolla koulussa, että siellä on päässyt harjoittelemaan sitä työelämäosaamista. Lauri ja sitten Anita. Mulle tuli vaan siis kommentti tähän, kun sanoit, että pitäisi kysyä ihmisiltä, mikä niitä kiinnostaa. Niin sehän, mun kokemus on, kun mä oon sitä kysellyt entisessä ammatissa aika paljon ihmisiltä, niin on se, että se on yksi vaikeimpia kysymyksiä vastata monille ihmisille. Ja tää on niinku, näin niinku aikuisina voi sanoa, että se ei silloin nuorempana tuntunut siltä, mutta että on niinku onnekasta, kun on saanut kasvaa siis koulujässä nörttinä. Ja siis se ei tosiaan ollut kivaa silloin, mutta niin jälkikäteen siis se, että on voinut olla sillä tavalla vähän niin kuin ikään kuin sosiaalisesti erakoitunut, että on voinut niin kuin vapaasti olla innostunut ja kiinnostunut asioista, ja on sitten niin kuin myöhemmällä iällä osoittanut aika suureksi vahvuudeksi. Mutta se on aika järkyttävää, kun sä menet kouluun, niin siellä niin kuin ikään kuin sä kysyt joltain, että niin kuin sanotaan, että me tehdään vaikka Lightnerilla hiukkasfysiikkapeliä, ja me testataan sitä kouluissa paljon, niin kysyt, että ketä kiinnostaa hiukkasfysiikka, niin sitten kaikki vähän tuijottelee niin varpaa kerkeä. Sitten joku vähän varovasti nostaa ja katsoo, että no okei, ehkä mä en uskalla viitata. Että innostuminen ja kiinnostuminen on jotenkin huono asia, joka on musta niin kuin aika hämmästyttävää. Ja nyt siis niin kuin, semmoinen asia, mitä mä niin kuin aikanaan, mä oon useammassakin kirjassa musta niin kuin heittänyt tämän, siis tässä on isompi tämmöinen niin kuin ajattelu taustalla, mutta siis sellaisen niin kuin ajatuksen siitä, että ihmisen ne oikeastaan niin kuin, siis sekä niin kuin yksilön hyvinvoinnin että yhteiskunnan kehittymisen kannalta, ihmisen ei pitäisi tehdä mitään, mikä sitä ei kiinnosta niin kuin oikeasti. Paitsi jos ihmistä ei kiinnosta mikään, niin sen pitäisi tehdä kaikkea. Ja tässä on niin kuin se, että musta niin kuin meidän näissä kaikissa niin kuin oppiasteilla, kaikissa niin kuin koulutusjärjestelmissä ja instituutioissa olisi ihan älyttömän hyvä, että me päästäisiin sellaiset, ennen kuin se syttyy se liekki, ennen kuin tulee se drive ja semmoinen, että okei, että tämä hiukkasfysiikka on oikeasti siistiä, niin me altistettaisiin jengiä vaan niin kuin ihan niin kuin poskettomasti niin kuin erityyppisiin juttuihin ja lähteä ja kokeiltaisiin kaikkea. Just tuota, mitä Teemu sanoi, että sen sijaan, että se tulee sieltä niin kuin tiedontaltiointijuttuun, niin se päästäisiin heti vähän tekemään ja räpeltään. Ja lapsethan on sellaiset, että ne pääsee räpeltään, niin niitä ei saa pysäytettyä enää sen jälkeen. Ja tai niin kuin Saari Esa on sanonut hyvin, että maailmahan on täynnä ihmisiä, jotka porhaltaa niin kuin täysillä eteenpäin ja joilla on mieltä niin tekemisen palo silmissä. Ongelma on se, että suurin osa niistä on 7-vuotiaita. Niin siinä on, että on avain tosi moneen näistä haasteista. Ja sitten kun sulla on se porukka, jotka on löytänyt sen innostuksen, ja sitten saadaan parkerattua sellaisiin ryhmiin, jos sulla on samanhenkistä jengiä, jotka joskus erihenkistäkin ristiinpölyttämässä, mutta se, että no, se, se,
niinku hei sori mä ajattelin että koko ajan pidetään lyhyenä, mutta mä haluan kertoa teille esimerkin nimittäin tästä. Kato, siis se kun sulla on ihminen, joka on aidosti innostunut jutusta, niin sitähän ei niinku voi estää oppimasta, sitä ei voi estää kehittymästä. Ja ei kaikista niitä ole novelisteja, mutta siis mä luulen, että se on niinku aika hyvä niinku reitti hyvää elämää. Mutta sitten on kiinnostava juttu, että tämä itse kiinnostus on liima ihmisten välillä, niinku täysin erilaisen maailman välillä. Ja mä olin vaan kertoa sen esimerkin, kun mulla oli tosi pysäyttävä puolitoista vuotta sitten. Tai siis toisessa syksynä me alettiin tekemään tätä, me tehdään taas siis niinku lainausmerkeissä niinku hiukkasfysiikka Pokemon-peliä, missä me ollaan tehty tästä alkuainetaulukosta tällaisia niinku heliumatomia tai mikä mulla on tää hupparia tällä. Niin sitten me mentiin käymään CERNissä, kun meidän asiantuntijat, tieteelliset asiantuntijat, sen näitä CERNin taas huippufysikoita. Ja sitten mietit meidän niinku pelidesign-tiimiä, jotka on siis näitä kaverit, jotka on tehnyt Angry Birdsia ja tällaisia aikaisemmin, ne on niinku pelidesignerina huippuja, mutta ne ei niinku tajuu, anteeksi nyt vaan, jos kuuntelette, niin fysiikassa ei ole pelästäkään. Tai sitä tajunnut silloin. Siis nykyäänhän, kun meidän toimistolla kaikki puhuu jostain elektronegatiivisuuksista ja muista niin täysin sujuvasti, ja sitä kvarkeista, protoneista, bosoneista, fermioneista ja lavaa. Mutta silloin niin kuin me oltiin kaikki aika pihalla niin tästä jutusta. Me mennään sinne CERNiin, ja sitten nämä kaverit alkaa meillä 8 tunnin workshopin ja asiantuntijakaan, niin tarjottaa sen dian siihen, jossa oli niin kuin 26 tällaista niin hiukkasfuusiota käsittelevää yhtälöä, jossa oli kaikki kreikkalaisia kirjaimia ja muita omituisia koukeroita. Ja sitten me katsoin, kun meidän koko tiimi niin veri pakenee kasvosta. Katsotaan niin toisemme silleen, että hetkinen, että tätäkö tämä tulee vain 8 tuntia. Että niin kuin, tämä ei vaikuta hyvältä. Mutta siinä kesti 2 minuuttia, kun tämä Rolf Landau, joka on siis CERNin tämmönen, niin Head of Global Outreach and Education, yksi maailman johtavia antimateriaalitutkijoita muun muassa, niin rupesi selittämään, miten nämä hiukkasfuusio toimii. Sä saattaa olla yhden heliumatomin ja toisen heliumatomin, ja sitten kun sä läimäset ne yhteen, niin siitä tulee beryliumatomi, ja sitten kun puhutaan saksalaisella aksentilla. Sitten kun tämä beryliumatomista puuttuu niin yksi ylimääräinen neutroni, niin se on äärettömän epästabiili, joten se räjähtää nanosekunnissa, jos ei siihen saada nopeasti yhtä neutronia. Ja sitten Ilari, meidän pelin pääsuunnittelija, katsoo mua tällä tavalla, ja sanoi, että Lauri, tai jätkähän puhuu pelisuunnittelusta. Ja se, että se on niin tyyppi, joka on aivan liekeis hiukkasfysiikasta, ja tyyppi, joka on aivan liekeis jostain metapeli, korepelisuunnittelu, tiedätkö, niin kuin tällaista, miten ammutaan tai lintoja, whatever. Niin tämä asia, että nämä molemmat niin rakastaa sitä omaa juttua satasella, kun ne pääsee kertoa siitä, niin siellä silmät loistaa ja tulee niin mieletön paperi, niin vaikka sinulla on 26 yhtälöä, jos on kreikkalaisia kirjaimia, jos me niin edelleenkään tajuta hyllisen pöläystä, niin sitten syntyy ihan mieletön silta niin tämän asiantuntijatiimin ja tämän tekijätiimin välillä. Ja tässä mä niin näen, että vaan niin todella monta asiaa niin saadaan fiksattua, kun me isketään tuohon kiinni. Et ei silloin enää niin väliä, mikä tutkintosuunta on, mutta silloin väliä, että onko sulla joku asia, mikä raivaa sua, missä sä voit mennä jonnekin, työhaastattelua sellaista, että hei, tämä on oikeasti kiinnostaa mua tosi paljon. Jos mä en niin ihan kaikkea tiedä, niin mä opettelen, mä otan haltuun. Tuossahan toi on toi internet ja YouTubet ja muut, eikö niin? Tari, tästä tuli vähän pitkä kommentti. Ei se mitään, joskus moderaattorikin innostuu niin paljon, että antaa vähän tälleen liekaa. Se oli erittäin hyvä puheenvuoro, ja mä sanoin, että siinä oli paljon sitä, mikä oli taustalla, kun esimerkiksi Aaltoa tehtiin, että eihän siitä alun perin ollut ehkä kauhean innostuneita siellä Taikissa, ihan kaikki ei kuitenkaan jakaneet sitä innostusta, että tulee jotakin hyvää, kun joudutaan teekkareiden kanssa yhteen, mutta se on just tämä, että se ihmiset, sitähän innostuu ihmisestä, jos se on niin semmoinen korkea energiataso, eikö niin? Ja sitten tulee se energia melkein mistä tahansa, niin ihminenhän on kiinnostavampi, kun se on kiinnostunut jostakin, että se ei vaan niin kuin ole. No, mutta sitten vähän näin niin kuin taas tämän koulujärjestelmän ja koko meidän oppimisen ketjun ja sen prosessin kannalta, minusta on tosi huolestuttavaa se, että jotenkin me ollaan hiukan, mä sanoisin, niin kuin sössitty tätä meidän koulutusjärjestelmää. Kuitenkin siellä, jos ne on nämä mainitut alle 7-vuotiaat, jotka on innostuneita kaikesta, ja sitten me tuodaan sinne meidän maailman parhaaseen kouluun, niin mitä sitten tapahtuu? Se oikeasti, että meillä on lähestulkoon 20% nuoria 19-24-vuotiaita, jotka ei ole kiinni missään, ja niistä 2/3 on poikia. Niin jotenkin se oman innostuksen herättäminen, ja tämä niin lämmittää tietysti virkahenkilöä, mutta myös sitä äitisydäntä, että ihmisten pitää antaa olla sellaisia kuin ne on. Ja sehän on siellä meidän uusien OPSien ytimessä myös.
että kaikkien ei tarvitsisi olla niin älyttömän ulospäin suuntautuneita. Me jotenkin ajatellaan, että se on semmoinen ominaisuus, jota edellytetään. Mutta sitten mua puhutteli kovasti tämä Keltikangas-Järvisen tekemä havainto siitä, että ei ihmisen tarvitse olla sosiaalinen, mutta sosiaalisia taitoja pitää oppia. Se on ihan eri asia. Se ei tarvitse muuttua muuksi, mutta kun tämä perustuu tähän, että me tullaan keskenämme toimeen, niin ne on myös opittavia taitoja. Ja sen takia meidän ei pitäisi niin hirveästi jotenkin yrittää niitä nörttejä tai ihan vaan hiljaisempia, vetäytyvämpiä ihmisiä muuttaa muuksi, vaan antaa työkaluja siihen, että miten me toimitaan tämmöisessä kommunikaatiotiheässä ympäristössä. Ja se on vähän tämmöinen kokemusasiantuntijan ääni myös puhuu. Joo, tekisi mieli kyllä tota vähän haastaa, että ollaanko me sössitty tota koulupuolta. Mä sanoisin, että se menee kyllä parempaan suuntaan, mitä mä tiedän peruskouluhistoriasta tai niin, kansakouluhistoriasta. Että se menee parempaan suuntaan. Jotain on tapahtunut tähän saakka, että tilanne on tämä. Niin, siis se ei ole muuttunut oikeastaan. Sillä mä ajattelen positiivisesti, että ei voi sanoa, että joskus olisi ollut toi peruskoulu niin kuin parempi tässä suhteessa ainakaan. Joku ajatus tuosta vietosta. Mä olen samaa mieltä tästä innostumisesta ja sen merkityksestä ja vähän tähän Aalto-juttuunkin huomannut, kun joutunut ja saanut tehdä tätä tekniikan ja tieteentekijöiden ja niin kuin luonnontieteilijöiden ja kauppatieteilijöiden kanssa, niin helpointahan se on tehdä yhteistyötä semmoisen kanssa, joka on siitä omasta jutustansa hirveän innostunut, kun on itse innostunut omasta jutustansa. Mä luulen, että toikin oli just se, että silloin kaksi innostunutta, vaikka ne löysi jonkun yhteisen kohteenkin tai eri tulkinnan siihen, mutta silloin kun kuulee jonkun fyysikon puhumaan hirveän innostuneesti omasta jutustansa, niin onhan se nyt kiinnostavaa. Ja ne on yleensä kykeneviä myös kuuntelee mun niin kuin hörhöilyä, mistä mä oon innostunut. Että tulee niitä hauskoja keskusteluja, että puhutaan, mä muistan tässä taannoin, tuli maininneeksi, että mä teen laadullista tutkimusta. Mikä on semmoista, että tehdään haastatteluja ja sitten tehdään, analysoidaan jotain diskurssianalyysillä niitä ja niin edelleen. Kysytään ihmisiltä. Ja sieltä fyysikon kanssa, joka sitten, ei sitä olla fyysikko, matemaatikko se taisi olla, mutta varmaan fysiikkaa on opiskellut aika paljon. Että en ole ikinä kuullut tuommoista tutkimusmenetelmää. Tosi mielenkiintoista. Että nyt kun sitä oikeastaan miettii, että jos elektroni osaisi kertoa, niin kyllä mäkin kysyisin, miksi elektroni käyttäytyy. Tämä on mun mielestä hieno havainto, että okei. Että kun tehdään ihmistieteessä, niin kannattaa ihmisiltä kysyä. Että hän nyt ei voi sitä kysymystä esittää. Tomi, ole hyvä. Joo, aivan loistavia pointteja. Mulla tuli vielä tästä fyysikoista, kun puhutaan, niin siis oliko se nyt 3 vuotta sitten, niin mä pidin yhden esityksen peratiivin pyynnöstä otsikolla Good Teaching, Good Learning. Siis ideana oli semmoinen, että opettaan interaktiivista opetusta semmoisille opettajille, jotka ei halua tietää mitään interaktiivista opetuksesta, mikä on niin aika kiinnostava tehtävä. Eikä mä ajattelin, että haluanko mä oikeasti mennä tänne. Mä ajattelin, että no otetaan haaste vastaan ja meni sinne ja siellä oli aika monet oli siis kyynärpäät tässä niin kuin pöydällä ja niin kuin, että no mitä toi nyt tulee tänne kertomaan interaktiivista opetuksesta. Mä haluan vaan pitää niitä mun vanhoja luentoja. Sitten mä sanoin, että no tiedättekö te interaktiivista opetuksesta jotain? Sitten mä sanoin, että kaikki katsoi jonnekin alle. Nouskaa seisomaan, muodostakaa rivi sen mukaan, kuinka paljon te tiedätte interaktiivista opetuksesta. Eli tänne semmoista, jotka ei tiedä yhtään mitään ja tänne ne, jotka tietää kaiken. Sitten kyselin, että hei, no miten mä voin tietää, tiedäks mä niinku enemmän kuin toi? Miten jos te juttelisit? 2 minuutissa ne kaikki oli rivissä ja oli erittäin siis juttelevia ihmisiä, siis interaktiivisia. Fantastinen sessio. Ja siellä oli yksi fyysikko, sen takia tuli tästä siis fyysikosta mieleen, joka sit sanoi, että tämä oli tosi kivaa, voidaanko mennä lounalle. Me alettiin juttelemaan ja sitten hän oli siis fyysikko. Ja alettiin juttelemaan, että voisiko jotain yhteistyötä tehdä. Mä sanoin, että mitäs tutkittaisiko me osallistumista? Voisiko sitä mallintaa jotenkin niin kuin fysiikan menetelmille? Varmasti voisi. Me mietittiin ja tehtiin itse asiassa tutkimus Plus Oneissa julkaistiin vuosi sitten. Eli sen mukaan, mitä enemmän, siis tämä on intuitiivisesti selvä, mitä enemmän ihmiset osallistuu johonkin tiettyyn tilaisuuteen,
sitä todennäköisempää on, että ne osallistuu myöskin myöhemmin. Ja fysiikassa on tämmöisiä malleja todella paljon, jotka pystyy ennustamaan jotain ilmiötä. Ja nyt pystytään ennustamaan myöskin osallistumista. Eli miettikää, kun te osallistutte nyt tänään, niin tämä nostaa todennäköisyyttä, että te tulette myöskin ensi vuonna, tai ehkä jo aikaisemminkin vastaan aulinen tilaus. Mutta siis tämä on niinku yhteistyö, tämä on niinku tämmöinen mediatekniikan tohtori, dosentti ja sitten fysiikan proffan kanssa niinku tehty yhteistutkimus. Mutta kaikki lähti siitä, että meillä oli tämmöinen hassu tilaisuus, missä joku opettaa interaktiivista opetuksesta joillekin, jotka ei halua tietää mitään, jotka ei ole kiinnostunut ollenkaan siis interaktiivista opetuksesta. Aivan ihanaa on moderoida, kuulkaa paneelia, jossa vaan keskustelu etenee ilman, että tarvii edes kysyä mitään. Mutta tässä kohtaa nyt, kun aletaan lähestyä loppua, niin kysyn yleisöltä, että onko noussut jotakin sellaisia kiperiä kysymyksiä, joita haluaisitte meidän panelisteille esittää. Saa huiskauttaa sieltä, niin mä voin kipittää mikrofonia. Ehditään ihan pari kysymystä ottaa. Ole hyvä. Tämä on oikeastaan kommentti, ollaan nyt yliopistossa, mutta että kaikki tämä ja varsinkin tässä Anita Lehikoisen apilan muodostelmassa, jossa oli se character-osuus, niin se lähtee jo sieltä ihan niin kuin pienten, siis suoraan sanottuna siitä lähtien, kun ihminen syntyy. Ja mun mielestä siihen tämä yhteiskunta ei anna vanhemmille niin kuin eväitä, että luoda, että niistä kasvaisi kyseleväisiä. Ja sitä kautta kaikkia mitä ominaisuuksia siinä oli, niin ihmisiä, jotka olisi innostuneita. Ja sitten mä oon myös sitä mieltä, että koulu ei pysty ottamaan huomioon niitä kaikista innostuneimpia ja nopeimmin oppivia. Että ehkä pystytään pitämään niin kuin hyvin kaikki kyydissä, mutta eriyttäminen ylöspäin ei ehkä ole parasta mahdollista vielä. Siinä ei olekaan kysymystä. Otetaan siitä kysymys. Marja Pekkala, Helsingin ekonomeista. Tässä ollaan paljon puhuttu näistä massaluennoista ja siitä, että kuinka upeassa tilassa me nytkin ollaan, että tämä mahdollistaa kaikenlaista vuorovaikutusta, niin ajattelin heittää paneelille haasteen, että esittäkää joku kysymys, josta toivotte, että yleisö keskustelee keskenään vieruskaverin kanssa, niin saadaan tästäkin jotain muuta kuin massaluennon. Mikä se olisi sellainen kysymys, kuka keksii? Mikä teitä kiinnostaa? Ehkä aikaa 20 sekuntia jutella vieruskaverin kanssa. Sitten sen jälkeen otetaan tänne paneelille kysymys. 20 sekuntia. Minkälaisia juttuja nousi? Ihan voi huutaa yhdellä sanalla sieltä, että mikä kiinnosti vieruskaveria? Kaikki kiinnostaa. Mikä muu? Oppiminen kiinnostaa. Sitä varten täällä ollaan. Hyvä, olette oikeassa paikassa. Opiskelijoiden ohjaus. Opiskelijoiden ohjaus, vuorovaikutus, osallistuminen, tanssi, luovuus, musiikki, kohtaamiset. Aivan loistavia juttuja. Mitäs paneelista nousi? Mikä meitä kiinnostaa? Mikä teitä kiinnostaa? No, Niin, kaikki puolet. Nimenomaan. Me käytiin innostunut pieni pätkä keskustelua siitä, että miten se kipinän ylläpitäminen, että ollaan halukkaita tekemään muutoksia, että samalla ollaan älyttömän innostuneita, ei hörhötä liikaa, vaan ollaan strategisia samaan aikaan. Tämä on semmoinen, mä sanoisin, voittava kombo myös työelämässä. Joo, tähän Aaltoon liittyen, niin meillä on tämmöinen changemaker, tai muutoksen tekijä, yksi niin kuin keskeinen ajatus, mitä meidän opiskelijat olisi. Ja mä haluaisin toivoa, että aika paljon puhutaan, että tehdään yrityksiä työelämän kanssa, ja se on toki tärkeää, mutta mulla on vähän semmoinen unelma, että ne, jotka meiltä menisi niihin perinteisinkin yrityksiin, niin olisi aika rohkeita, koska niillä on se paras tutkimustieto, ja ne voisi mennä vähän sillain kriittisestikin, että me voitaisiin tehdä nämä hommat vähän toisin. Se toisaalta vaatii rohkeutta ja semmoista nöyryyttä ja strategista ajattelukykyä, että osaa tehdä sen oikein. Että mun mielestä puolet menisi niihin perinteisiin yrityksiin muuttaa niitä ja puolet perustaisi startuppeja. Sitten menee hyvin. Loistavaa, Lauri. Mä haluaisin nopeasti kommentoida tätä kommenttia, mikä tuli täältä vaan. Siis tämä ei varmaan näy yleensä kauhean hyvin, mä näytän teille. Tässä on yksivuotias poika, joka siis kiipesi eilen, näkyykö sinne yhtään, se kiipesi siis tuollaisen TV-standin laatikkoon. Niin mä mietin vaan tässä, kun sä sanoit siitä, että miten me pystytään niin kuin kasvattaa sitä lapsen luonnetta niin, että niistä tulisi kyseleviin. Niin ootteko te siis ihan oikeasti ikinä nähnyt sellaista lasta, joka ei törkkisi haarukalla koko ajan jonnekin pistä asiaan, tai niin kuin, olisi koko ajan niin kuin yrittämässä selvittää niin kuin asioita?
sehän on ihan niin kuin sisään koodattu meidän DNAhan, se niin kuin kyseleminen ja selvittäminen ja oppiminen. Siis tämähän on minusta yksi niin kuin huikeampia virhekäsityksiä kaikessa oppimisen uudistamisessa, että meidän täytyy nyt niin kuin korjata niin kuin, tai muuttaa oppimista joksikin. Koska oppiminenhan on siis yksi fundamentaalisesti siisteempi juttu, mitä ihminen voi kokea. Siis se semmoinen, wow, hei, nyt mä täysin, miten tämä toimii. Tai sitten se haarukalla, okei, en suosittele välttämättä niinku pistorasioiden tökkimistä, mutta siis niinku koko tieteen tekeminen on vaan niinku variaatiota tästä, että me tökitään jollakin jotain ötökkää sitten ja katsotaan mikroskoopilla, että miten sanoo. Ja se on niinku olennaisesti sama aktiviteetti, mutta pikkasen turvallisemmissa olosuhteissa, ainakin joskus. Ja se, niinku se pointti, että se oppiminen on meissä sisäänkoodattu, se on äärettömän palkitsevaa, kun sitä tapahtuu. Ja just se pointti, mäkään en usko, että meidän koulu olisi niin kuin huonompaa suuntaan. Meidän uusi perusopetuksen opetussuunnitelmahan on suorastaan taideteos, kun katsoo, että miten niin kuin siis oikeasti kansallisella tasolla ja niin kuin, tiedätkö, siis kaikilla kunnetuksella niin kuin taas, niin kuin virkamies niin kuin tasolla. Että jopa siellä. Mutta siis on niin yhtäkkiä hyppäämään sellaisessa niin totaalisessa, niin kuin, siis rohkeutta hypätä sellaisen globaalin suunnannäyttäjän alhaajalla. Että ei silleen, että katsotaan, mitä tuolla Amerikassa tehdään, vaan siis meidän pieni piiskunen postimerkkivaltio on yhtäkkiä sille, hei, jopa nähdään vähän suuntaa täällä. Tiedätkö, minkä takia se onnistui semmoinen? Et ihan pelkällä virkamiestyöllähän se ei onnistunut, vaan osallistamalla asiantuntijat. Siinä mukanahan OPSien perusteiden tekemisessä oli tutkijat, vanhemmat ja ihan koko niin kuin yhteiskunta. Eli niin kuin to prove the point. Mutta siinä on niin kuin tehty aivan huikea uroteko, että se on saatu läpi. Ja siinä on niin kuin mieletön pohja rakentaa tätä. Ja just se, että ei meissä ole niin kuin by default mitään vikaa. Me ollaan siis ihmisen niin kuin normi DNA niin kuin aika hyvää kamaa niin kuin lähtökohtaisesti. Ja sitten vaan niin kuin, nyt tuohon suuntaan, mihin ollaan menossa, niin uskalletaan rohkeasti mennä ja kokeilla. Ja sitten jossain vaiheessa katsoa, että hei, okei, tämä juttu, ei me kaikkea tiedetä nyt, miten se tulee toimii. Niin me voi olla, että jotkut jutut noista ei osoittautukin 5 vuoden päästä. Ei se ollutkaan ihan niin kuin me ajateltiin. Ja sitten korjataan. Kun mennään eteenpäin, just tämä on niinku musta hienoa tällä hetkellä suomalaisessa oppimisessa, että uskalletaan hypätä niinku eteenpäin. Ja katsoa nyt sun tilastointi, että ollaan siellä ykkösenä, niin jos sä oot, no me ollaan lista ykkösenä, niin ei tässä nyt tarvii enää mitään yrittää. Mennään ja kokeillaan, tehdään ja just jutellaan ja vaihdetaan ajatuksia ja muuta. Niin mä vaikka 10 vuoden päästä, kun me puhutaan tässä samasta asiasta, jos nyt toi Donald Trump, mutta siis niinku anyway, niin tiedät sä niinku, voi olla aika erityyppinen ilmapiiri tässä hommassa. Kiitos. Sitten annan vielä Minnalle ja Tomille aivan lyhyet kommentit. Sitten kysyn viimeisen kysymyksen ennen kuin lopetetaan. Minulla on pakko kommentoida tästä nyt niin kuin loistava esimerkki täältä meidän Aalto-yliopistosta, jossa tehdään myös tällaista, niin kuin, tuotaan se innostunutta oppimista ja sitä, että pääsee, niin kuin siellä pääsee tökkimään sillä haarkalla erinäisiin pistorasioihin ja muihin, on tuo Aalto Design Factory. Mä kävin siellä semmoisen 9 kuukauden Product Development Project-kurssin, joka on aivan loistava siellä. Kohtaa just nämä niin kuin eri korkeakoulujen opiskelijat ja siellä pääsee kokeilemaan kaikkea niin kuin teknologiajuttuja, mistä mulla ei ole vaikka ollut aikaisemmin hajua. Ja sitten toisaalta taas vaikka niin kuin just artsin puolen juttuja, mikä on ollut ihan loistava ja just semmoista, mitä kaivataankin. Aivan lyhyesti. Erittäin lyhyt. Siis tämä liittyen kanssa tähän kommenttiin, että miten lasten oppimista tuki. Mutta ihan samalla tavalla meidän opiskelijoiden tai meidän itsemme oppimista, niin niihin kysymyksiin tarttuminen. Oikeasti sen huomaaminen, että joku lapsi kysyy, että mikä toi putki tuossa on. Että sen sijaan, että sanotaan, että hei, mennään nyt eteenpäin, että nyt on kiire. Sanoit, että hei, tuossa on kaukolämpöputki. Siis tämä voi olla ratkaisevaa tekijää. Mun oma poika kysytään 5 vuotta sitten. Ja joka päivä, kun mennään kadun ohi, jossa on lämmintä, eikä olekaan, siis ei olekaan lunta, niin hän sanoi, että no, pakko sanoa. Oikein, anteeksi. Mä kyllä ehdottaisin, että seuraavan kerran kun tulee tää, niin kysyt häneltä, että mikä luulet, että se on? Mitähän se voisi olla? No joo. Kiitos. Nyt jätämme kaukolossa pusket hetkeksi sikseen. Aivan ihanaa keskustelua ja paljon löydettiin yhteisiä niin kuin vastauksia ja ehkä paljon vielä enemmän ehkä yhteisiä kysymyksiä siitä, että mihin tulevaisuus menee. Aivan ei saatu ratkaistua vielä sitä kysymystä, että miten ne pojat, jotka tällä hetkellä ei pysy mukana, niin saataisiin pidettyä mukana ja miten se innostus voitaisiin herättää myös heissä, jotka tällä hetkellä ei innostu. Mutta koska aika on rajallinen, niin se jätetään seuraavan kertaan ja kotiläksyksi kaikille mietittäväksi, kaikille myös yleisesti mietittäväksi. Ja nyt otetaan loppuun vielä kierros meidän ihanilta panelisteilta ja pääsette kertomaan, että mitä uutta olette itse oppinut viimeksi.
Mä aina päätän, että nyt mä lopetan kaiken oppimisen. Siis niin kuin kaikkien kurssien jälkeen. Ja yksi esimerkki siitä, että kun mä menin tuonne Saksaan, niin mä ajattelin, että nyt mä en todellakaan, siis väitöksen jälkeen. Ensimmäinen päivä, kun mä olin siellä, mä aloitin saksan kielen opiskelua. Koska käytävällä joku käveli vastaan ja sanoi, että heitä, että haluaisit oppia saksaa, että olisi kurssi alkamassa nyt. Mä ajattelin, että no, mikä ettei. Mitä mä oon oppinut viimeksi, niin tässä nyt pitää mennä aika niin kuin lähisekunteja. Et esimerkiksi just tämä kysymys, että miten nämä alle 7-vuotiaat oikeasti aidosti, että minkä takia he on niin älyttömän uteliaat ja innostuneet. Mun mielestä tämä oli semmoinen, mikä mua sydäntä lämmitti ja tunsin, että opin jotain vielä enemmän kuin mitä aikaisemmin tiesin. Hyvä. Tämä on kesken tämä mun oppimisprosessi. Mä oon lukenut tästä vaan semmoista yleistä tiedeuutisena ja pitäisi vielä kaivaa se alkuperäinen artikkeli. Nyt vähän pelottaa, että kerronko me jotain fake news tässä näin, kun tätä en ole alkuperäistä lähdettäviä lukenut. Mutta siis tämmöinen, koitan kertoa lyhyesti. Täällä on pitkä kaari, siis kun mä oon opiskellut itse eka Tampereella kasvatustiedettä, niin siellä Antti Eskola oli proffana sosiologiassa ja siellä sosiaalipsykologiassa ja siellä semmoinen kirja kuin persoonallisuustyypeistä elämäntapaan. Ja sehän kertoo, että on tämä persoonallisuustyyppitutkimus ja sitten on elämäntapatutkimus. Ja nyt tuli ihan hiljattain, huomasitteko semmoisen tiedeuutisen, että pitkittäistutkimus, että 70-vuotiaat lapsena tehty, tutkittu heidän persoonallisuus ja 70-vuotiaana ei mitään yhteyttä. Täysin toinen henkilö. Ja mun mielestä toi on hieno tieto, että joka myös on niin kuin hyvin oppimiskehitys positiivinen. Että me voidaan kehittyä ja muututaan koko elämän ajan. Mitä Anita on oppinut? Joo, prosessi on pahasti kesken. Ja mä itse asiassa ajattelin sitä, että se on yksi tämmöinen niin kuin elämää ylläpitävä voima kuitenkin, että on jatkuvasti kiinnostunut oppimaan uutta. Sehän on oikeasti se, mikä saa meidät tikittämään ja se, mistä tämä oppiminen on, se on alkanut, mutta se sanotaan vaikuttavuus siitä on vielä hahmottumatta, että näissä tehtävissä, mitä nyt olen saanut tehdä, niin olen vasta tajuamassa sen, että se johtaminen on vuorovaikutusta. Ja vaikuttavuutta voi saada sillä vuorovaikutuksella ja viestinnällä. Se on varmaan sillain oppikirjasta lukenut ja sitten hitaana hämäläisenä pikkuhiljaa alan ymmärtää, mistä siinä voisi olla kyse. Ihan viimeisiä asioita, mitä mä oon oppinut, on se, että uraania ei kuulemma kannata syödä. Se on tärkeä oppi. Me oltiin kuvaamassa viime viikolla Lontoossa, meidän tuossa Oxford-professori, yksi meidän neuvonantaja Markus de Soto, niin sen kanssa oli lyhyitä klippejä. Muuten by the way, siis kertoo, kun saadaan noin langoille, niin kaveri pitää 30 sekunnin miniluontoa kvanttifysiikasta, ja sitten meidän kuvausryhmä, joka ei tajunnut ennen kuvauksia yhtään mitään, niin oikeasti näistä taas näistä bosoneista ja fermioneista aivan liekeissä päivän päätteeksi. Se on kova kaveri. Mutta siellä oli semmoinen purkki uraania mukana siellä, ja sitten me oltiin tietenkin kaikki silleen, missä meidän säteilypuvut on. Näin, hän vaan siis totesi, että itse asiassa niin kuin, siis banaanit ovat kuulemma radioaktiivisempia kuin tämä uranin kimpale, mikä hän on siellä. Niin kuin, what do you know? Ja että se käyttöohjeessa lukee kuulemma tavallaan, että, niin kuin, että tämä kimpale on täysin turvallinen, voitte pitää sitä esimerkiksi työpöydällänne, mutta emme suosittele uranin syömistä. Aina piusta. Mä valmistuin joulukuussa ja mun opinnot oli tosi mielenkiintoisia. Mulla oli päällinen strategia, mutta musta on ollut ihanaa, että sen jälkeen kun mä valmistuin, niin mä voin päättää itse, että mitä mä opin ja mitä mä opiskelen. Mä aloitin koodauskurssin viimeisimpänä. Mahtavaa, upeita oppimiskokemuksia. Hei, annetaan valtavan isot aplodit meidän upeille panelisteille.